Kevättä ja silkkiä vaatehuoneelta. Ylellistä hiekkapestyä silkkiä. Nyt 179. Paljon värejä ja 179 kaikista valtakunnan vaatehuoneista. Arvostatko sinä vapautta tulla, mennä ja olla miten haluat? Silloin arvostat myös Suora Linjaa. Suora Linjalla voit valita milloin, miten ja missä hoidat pankkiasiasi. Tai hoitaako pankki ne puolestasi. Valitse vapaus. Soita Suora Linjalle 9800 2580. Toimituksesta hyvää myöhäisiltä. Ranska on saanut tänä iltana uuden pääministerin oikeistolaisen Edouard Balladur. Presidentti François Mitterrand ilmoitti nimityksestä suorassa televisiopuheessa, jossa hän vakuutti valvovansa, että hänen Euroopan politiikkaansa jatketaan ja että Ranskan frangi pysyy vahvana. Mitterrandin ilmoitus Edouard Balladurin nimittämisestä Ranskan pääministeriksi ei tullut yllätyksenä, sillä oikeiston murskavoiton jälkeen sosialistisella presidentillä ei juuri ollut muuta mahdollisuutta kuin valita se henkilö, jonka oikeisto itse oli jo keskuudestaan valinnut. Mitterrand ja Balladur keskustelevat parasta aikaa Elysée-palatsissa, neuvottelut ovat jatkuneet jo kohta 2 tuntia. Merkille pantavaa vallankuluttaman ja vanhentuneen presidentin puheessa tänä iltana oli se, että hän vakuutti noudattavansa tunnon tarkasti äänestäjien toivomusta muuttaa maan politiikkaa. Toisin sanoen tällä puheellaan hän sinetöi valtakeskuksen siirtymisen ennen vahvalta presidentiltä, pääministerille ja hänen hallitukselleen. Mitterrand vakuutti kuitenkin valvovansa, että hänen Euroopan politiikkaansa jatketaan Maastrichtin sopimuksen täytäntöönpanolla ja ettei Ranskan frangi irtoa Euroopan valuuttajärjestelmästä, vaan pysyy vahvana ilman devalvaatiota. YK evakuoi tänään yli 2300 haavoittunutta ja sairasta lasta, naista ja vanhusta Srebrenican kaupungista itäisestä Bosniasta. Serbit pysäyttivät 2:19 kuorma-auton sattuen, mutta antoivat sen lopulta ajaa muslimien hallitsemaan Tuzlaan. Lähes vuoden serbien piirittämänä olleeseen Srebrenicaan odotetaan huomiseksi ruotsalais-tanskalaista avustussaattuetta, joka tuo ruokaa, lääkkeitä ja telttoja. Täällä Suomessa teollisuuden ja työnantajien keskusliitto haluaa eläkkeiden määräytymisperusteiden muuttamista. Työnantajien mielestä nykyinen 4 viimeiseen työssäolovuoteen perustuva käytäntö pitäisi vaihtaa uuteen järjestelmään, jossa otettaisiin huomioon koko työelämän aikana tehty ansio. Tästä olisi tietysti se etu, että tämä olisi työeläkejärjestelmän perusidea ajatellen ehdottoman johdonmukainen. Ja tietysti maksajien näkökulmasta tässä on myös se etu, että tämä toisi huomattavan suuret säästöt pitkällä aikavälillä. SAK ei kannata uudistusta. Sen mielestä eläkkeiden taso laskisi, eikä enää vastaisi sitä ansiotasoa, joka kertyisi juuri ennen eläkkeelle siirtymistä.
Turkuun ei tule muumimaailmaa, koska hankkeen valmistelu on pitkittynyt. Mummioikeuksien omistajat ovat...